Usa 3. Sitten jos siirrytään eteenpäin, niin näihin kuntapuolen roolitusjuttuihin, eli tosiaan yksi asia, mistä on jonkun verran jo netissäkin etukäteen käyty keskustelu, on koulutustekijänoikeudet. Eli jos katsotaan esimerkiksi, kuinka paljon tällä hetkellä koulussa käytetään rahaa erilaisen tekijänoikeudellisen aineiston ostamiseen, niin näin ainakin veronmaksajan näkökulmasta voisi kuvitella, että siellä olisi saavutettavissa jonkinlaisia etuja, mutta jostain samaan aikaan sekä niin kovin reilua, että opettajat laittaisiin tekemään sitten talkootyöllä niin näitä aineistoja niin kunnan puolesta. Eli miten teidän mielestänne koulutuksen tekijänoikeuspuoli pitäisi järjestää? Eli jos esimerkiksi vastaus on, että käytetään enemmän Creative Commonsia, niin miten se järjestää oikeudenmukaisesti näiden henkilöt, jotka osallistuvat tänne sellan tekemiseen, niiden palkitseminen? Oletko pohtiossa, onko Liljasta ja sitten kierretään? Mun mielestä se on tosi hankala kysymys, koska yleensähän mä kannatan sellaista ajattelutapaa, että kaikki tämmöinen työ, joka tehdään ikään kuin julkisella sektorilla julkisin varoin, niin niiden pitäisi sitten olla automaattisesti vapaasti käytettävissä. Jos ei sitten täysin vapaalla tekijänoikeuslisenssillä, niin melkein. Jos voidaan puhua jostain Creative Commons-tyylisistä jutuista. Tämä yksi ongelma, joka syntyy tämmöisen niin kuin velvoitteen implementoinnista, esimerkiksi jos on kyseessä tuntiopettaja, etenkin jos on lyhytaikainen virka, mitä usein nykyään on, mutta peruskoulussa on määräaikaisia työsuhteita, on tämä, että jos opettaja tekee jonkun tosi hienon luentokalvon tai mitä liian koostaa hienon materiaalin, kuitenkin niin, että hän itse on niin kuin joko hommannut oikeudet kaikki siihen henkilökohtaisesti tai sitten se on vapaasti käytettävissä se sisältö, mutta sen sisällön lisensointi ei estä häntä ottamaan sitä oikeuksia itselleen siitä. Niin jos tämä opettaja haluaa myydä tätä luentovihkoa tai kirjaa tai mitä tahansa eteenpäin, niin mun mielestä on vaikea kieltää sitä häneltä. Yksi voidaan tavallaan lähteä niin kuin vetoamaan siihen, että jos sitä on tuotettu työajalla, niin silloin voidaan katsoa se ikään kuin julkiseksi omaisuudeksi, mutta jos tämä on tapahtunut opetustoiminnan ulkopuolella, niin sitten ei. Mutta ihannetilanne olisi mun mielestä se, että kaikki tämmöinen niin kuin koulutusmateriaali, mitä opettajat teet, myös yliopistossa tuotetaan älyttömän paljon enemmän tällaista niin kuin omaa luentomateriaalia, niin jos sen saisi kansalaisten vapaaseen käyttöön ilman mitään tämmöisiä niin kuin tekijänoikeudellisia esteitä, niin se olisi myös aivan mahtavaa. Okei, jos mä jatkan seuraavaksi, niin kun me käytetään julkista rahaa johonkin, ja me tuotetaan siitä niin kuin hyötyä, niin kyllä se itse hyödyn pitäisi olla koko kansakunnan käytettävissä. Eli mä oon Lidia samaa mieltä sun kanssa siitä, että meillä pitäisi olla niin yliopistojen luentomateriaalit, koulujen luentomateriaalit ja muut vastaavat, niin täysin vapaasti käytettävissä. Ei tässä ne pitäisi olla vielä sillä tavalla, että ne pitäisi olla niin, että sitä alkuperäisen tekijänoikeuden haltijalla, joka tekee sen, niin sillä on vapaa hyödyntämisoikeus siihen. Ja sitten mutta samalla niin, miettikäs, me otetaan nyt video tästä näin. Jos tämä on kouluopetustilanne, niin se kaveri, joka se video, niin se ei välttämättä saa sitä ilmassa suoraan, mikä on vähän rokkaa. Eli olen sellaisen järjestelmän kannalla, että koulut ja muut vastaavat nimenomaan kunnalliset laajennukset, niin velvoittavat sen, että kun heille tulee luennoitsija, niin se luennoitsija luento voidaan videoida ja se on sitten vapaasti käytettävissä ja edelleen käytettävissä. Ja myös ne materiaalit, mitä hän pystyy jakamaan, niin ne on kanssa niin kuin vapaasti käytettävissä. Et jos me saadaan tällä tavalla niin kuin tällainen kulttuuri, että siinä missä julkista rahaa käytetään, niin se tulee myös julkiseen hyötyyn. Ja sitten me oikeasti saadaan kansakunta kunnolla nousuun. Ja tätä samaa niin, täytyisi ehdottomasti pistää näissä oppilaitoksissa. Nämä yliopistot eivät siinä ole kunta-alan piirissä, mutta sitten niin kuin ammattikorkeakoulut, jos ihan väärin niin muista, niin on. Niin siellä pitäisi oikeasti olla kaikki julkaisut, myös opiskelijoiden julkaisut, säännönmukaisesti open accessin piirissä. Tuosta, mitä antaa ilmaiseksi avoimeen käyttöön. Muistan sen, kun mä kauan sitten tutkijan palattuna rupesin laittaa luentokalvoja nettiin, niin moni kollega kysyi, että on siellä hullu. Ja noin on sun arvokkaita pääomaa, että jokainen voi katsoa nyt tuolta netistä, eikä sä saa siitä mitään. Hyvin pian muut huomasivat, että tuossa on jotain järkeä, koska ulalta tulee yhä enemmän ja enemmän luentopyyntöjä
aika kalliisiinkin seminaareihin, jossa sai melkein toisen liksan niistä luennoista, koska tutkija Rappi Pekko oli kummonen Suomessa. Ja syynä oli se, että he olivat löytäneet mut sen takia, että kun oli etsineet, että kukahan osaisi puhua siitä tästä tai tuosta, niin hetki oli täällä tällainen kasvi, joka on laittanut tälle kalvoja tästä aiheesta ja pyritään se meille puhumaan. Eli se kannatti, se tuotti paljon paremmin ne aineistot nettiin laitettuna kuin se oli kauan ennen slide-seeriä, kun pohti huomasi, että tähän kannattaa. Koulupuolella tilanne on hankalampi, etenkin koulukirjojen kustantaminen on valtava business, josta johon takerrotaan kyllä kiivaasti, että edelleenkin niin kuin nimenomaan nämä paperille päätettyjä kirjoja käytettäisiin, vaikka se tuntuu nykykoulussa todella absurdilta käytännöltä sen sijaan, että ne olisi digitaalisia pilvestä ladattavissa valmiiksi ajan tasolla ja ainoastaan sisällöstä sille tekijälle joku korvausmäärä maksettaisiin. Miten se huolehditaan etenkin, kun sen sisällön kopioiminen silloin on hyvin helppoa. Joukkorahoitustahan tässä yhden oppikirjan kanssa yritettiin. Poliisi taitaa edelleen tutkia sitä tapausta. Tämän rahakeräyslain rikkomuksena. Huittavaan tässä on se, että jos poliisi olisi lukenut hallintovaliokunnan mietinnön rahankeräyslaista, on huomannut, että siellä on maininta tässä avoimen lähdekoodin projekteista, että jos on mahdollisuus saada jokin vastin tälle lahjoitukselle, esimerkiksi oikeus käyttää sitä avoimen lähdekoodin softaa, niin silloin se on ihan ok. Ja sama pätee tähän kirjaprojektiin Kickstarterissa, koska silloin sait sen kirjan vastineeksi lahjoituksesta. Että mä tollakaan ymmärrän, mitä kohon tästä on syntynyt. Tämä on tosi nopea korjaus, eli Kickstarterissa se ongelma oli siinä, että täällä oli myös vastikkeettomia eriä, eli tai kasvattiin vastikkeettomaksi, eli sen oli laittanut tällaisen, että maksamalla $5 voit saada kiitos e-mailin tuesta. Ja tämä katsottiin, että tämä on se niin kuin keräys. Okay. Ja se varsinainen kirjapyynti olisi mennyt läpi, että tältä osin niin Suomessa just joukkorahoitettiin muun muassa tällainen myrskyn ratsastaja, mikä Pohjalan tekemä lasten roolipeli. Ja siinä pohjalla tarkisti etukäteen niin Joonin Laihalta, että onko hänen käyttämänsä sanamuodot ok, ja sai viitata niin kuin puhtaat paperit siitä, se meni läpi. Eli sinänsä okei, okay, tuohon rankkeuslakiin liittyy paljon ongelmia, mutta ne ei välttämättä edes sitä joukkorahoittamista tällä hetkellä voisi tehdä oikein. Hyvä, koska tämä nettitietojen perusteella siitä syntyi tämä kuva, että kiitos tuosta. Toinen on sitten tämmöinen avoin kirjaprojekti, sitähän on esimerkiksi yritetty tämmöistä kirjan hätätlonia, että tehdään lukion matematiikan kirja porukalla ja pannaan nettiin. Mutta millä taataa laatu ja muu, että siinä on isoja kysymyksiä. Kysymme just tämä, että jos julkisella sektorilla esimerkiksi joku kunnan työntekijä tekee julkisia varoja, niin jääkö silloin se kunnalle vai tämähän on tämä tekijänoikeus olettama kysymys. Ja tämähän on hyvin hankala ajatus, että esimerkiksi silloin aikanaan olisi aika parko, kun tutkijoiden työn tulokset siirrettiinkin, ne ei jää enää tutkijalle, vaan ne päätyykin yliopistonomaisuudeksi. Tämä oli yksi, mistä mä sain lisätä tulee, kyllä mä lisän suojelun tutkimustulokseni myös softafirman tuotteeksi. Edelleenkin tekijänoikeuspuolella niin tutkijat muodostaa poikkeuksia työtulot tekijänoikeuteen. Eli jos olet yliopiston työntekijä, niin oikeudet ei siirry automaattisesti vaan, mutta yliopistot toki nykyään työsopimuksessa pyrkii saamaan ne. Joo. Mutta sitten tietysti on myös toisaalta nämä moraaliset oikeudet, jotka tulee sitten esimerkiksi ajatellaan vaikka, mennään pikkasen kuntavaaleista ulos, mutta ajatellaan vaikka kansallisoopperaa. Yleisradiohan on neuvotellut vuosikausia, varmaan vuosikymmeniä kansallisoopperan kanssa, että saataisiin nämä verovaroin tuetut teokset Yleisradion lähetyksiin. Ei onnistu, koska siellä on jokaisella henkilöstöryhmällä on tekijänoikeudet niihin tuo teoksiin ja niin jokaisen kanssa pitää neuvotella siitä erillisestä korvauksesta, että niitä saa käyttää. Tässä on, niin kuin, mennään hyvin periaatteellisiin kysymyksiin, että nämä kannattaa niin katsoa aika pitkälle ja perusteellisesti ennen kuin muodostaa lopullista mielipidestä. Yksi asia, mitä olen kyllä ihmetellyt, että miksi Suomeen ei ole syntynyt tämmöistä opevikiä, koska meillä jokainen opettaja joka tunnin alussa valmistelee sen oppitunnin ja saman duunin tekee sadat ja sadat ja sadat opettajat eri puolella Suomea vuosi vuoden jälkeen uudelleen. Sen sijaan, että ne olisi jossain helposti saatavilla, edelleen työstettävissä, takaisin laitettavissa. On aivan varma, että meidän oppimateriaalit tai tunneilla ja käytettävät matskut kehittyisi aivan dramaattisesti tällä tavalla paremmin kuin mitä ne on. Et nykyään se on ihan sattuman kauppa, että kuinka hyvää niin kuin ohjeismatskua opettaja tuottaa itsekseen yksin ilman apua.
Eikö siinä ole se vaara, että oppilaat menis lunttaamaan, mitä saatetaan joku kerran? Mahtavaa! No oppisivat! Ymmärtäisi, että nämä on asia, että heidän pitää osata. Tämähän se on tavoite. Tämä on loistavaa. Onko sinulla tunnustunut Khan Academy? Joo. Se on, mä en ymmärrä, miksei niin kun sitä käytetään. Ai niin kuin YouTube-videoita ei saa käyttää, eli sä oot maksanut sen. Hei, mä voisin pitää oman puheenvuoroni tähän väliin. Ja tavallaan kysymys oli nyt siitä, että julkinen raha ja mitä sitten tuotokset, jotka sillä on rahoitettu. Tietenkin, kuten Jyrki, niin mäkin olen tiedemaailmassa ollut ja olen edelleen. Ja tavallaan ehkä siltä näkökulmaa katson sitä asiaa. Ja tieteessähän niin kysymys ei ole siitä, että julkaistaanko sitä tietoa, vaan se on, että milloin se julkaistaan ja missä muodossa. Mm. Eli tavallaan se, että koska tieteessä ideat ikään kuin takaa sulle sen sun leivän, niin sä et julkaise niitä sellaisessa muodossa, missä mitkä on sulle niin kuin vahingollisia sillä tavalla, että joku voi ryöstää ne, vaan sä julkaiset ne sitten tieteellisenä artikkelina silleen, että ne on niin kuin hyvin pureskeltu ja ikään kuin sä voit sitten niitä käyttää siihen, kun sä haet itsellesi lisää rahoitusta ja sitä kautta niin kuin pärjät tutkijana paremmin. Niin tavallaan tähän niin kuin laajemminkin tähän niin kuin keskusteluun siitä, että millä tavalla tai että kun käytetään sitä julkista rahaa ja tehdään sillä, tuotetaan sillä tavaraa, niin tavallaan se, että ne tekijät ikään kuin sais valita sen parhaan mahdollisen tavan ja mahdollisesti sen ajankin, että millä tavalla he julkaisee sen tiedon. Että sanotaan nyt, että jos puhuttiin vaikka näistä Yleisradion tuottamista esityksistä, niin varmastikin kun kuluu aikaa niin kuin muutama vuosi, niin sen jälkeen niin kuin ei ole enää niin kuin sellaista kuumintahottia, mistä sitten ikään kuin voitaisiin, tai että joku odottaa, että saisi hirveästi rahaa, niin siinä voisi olla joku semmoinen mahdollinen ajallinen takarajake, että tavallaan kun se teos on tehty, niin siitä sitten katsottaisiin joku aika, että milloin se voitaisiin sitten laittaa jakoon. Tämä opivike oli mun mielestä todella hyvä näkökulma. Mä en tiedä, onko se niin kuin opetus edelleen lukiossa sidoksessa vahvasti niin kuin just siihen käsillä olevaan lukiokirjaan ja tavallaan se lukiokirja rumpa siitä, että tavallaan että ostatetaan niin kuin ihmisillä muutaman vuoden syklissä niin tavallaan niin kuin uusia kirjoja jatkuvasti ja tavallaan tämmöinen oppivikehän niin kuin ikään kuin siltä osin, kun tieto ei muutu vaikka jossain fysiikassa ja matematiikassa, niin tavallaan jos se saatetaan niin kuin pedagogiseen muotoon se tieto, niin tavallaan se lukiokirja voisi korvata kokonaan niin kuin tällaisella järjestelmällä. Pakko heittää välipuuta tähän. Lukion kurssilla, jos opettaja vaihtuu kesken kurssin, niin hän saattaa laittaa kirjan. Tuostaa 2 kirjaa per kurssi. Joo, tämä oli hyvä heitto. Mut tosiaan niin tämä on pointti tähän niin kuin julkinen raha ja että pitäisikö olla julkista vai ei, niin se, että kunhan vaan sovitaan siitä, että se sopii kaikille, että se niin kuin missä vaiheessa ja missä muodossa tulee julkiseksi. Ja sitten pitää myös miettiä sitä, että jos saadaan jonnekin joku niin kuin merkittävä puhuja esimerkiksi yksityiselämän puolelta ja tavallaan tämä kyseinen henkilö sitten, että haluaako hän, että tavallaan, että hänen esitys, jos se vaikka videoidaan sillä tavalla, että sitä ei voida suoraan niin kuin copypastata sitä materiaalia, joka hän esittää siinä, niin käykö hänelle tämmöinen videointi, tavallaan, että jos niin kuin on olemassa sellainen videointivelvoite, niin ikään kuin karsiiko se pois sitten tämmöisiä niin kuin tiettyjä jotain mahdollisia luennoitsijoita sitten jossain piireissä, esimerkiksi jos on joku yliopistossa erilaisia niin kuin talouden tai muita kursseja sitten, niin sitäkin pitää miettiä. Ja nyt tähän kohtaan matkitaan Ylen vaalitenttiä, eli tässä kerrottiin juuri tavoitteita ja muita, mutta millä konkreettisilla teoilla nämä muutettaisiin konkreettisesti?